Täällä on Johannes Holopainen. Kuvaa teille nyt videoa Espoosta. Totta se on. Talvi yllättikin on Keski-Pohjanmaankin. Tähänkö valepukuun elämä meidät viimein pakotti? Tällä kertaa meillä on vieraanamme Johannes Holopainen, näyttelijä elokuvasta Hetki lyö, jota Kino Keski-Pohjanmaan vlogissa käsittelimme viime viikolla. Tähän elokuvaan, hurjaan, hienoon J.P. Valkeapään ohjaukseen, Johannes Holopainen kehitti peräkammarin poika Vilin rooli, jollaista emme aikaisemmin ole tältä nuorelta näyttelijältä nähneet. Samalla Kino Keski-Pohjanmaa luo pienen katsauksen Johannes Holopaisen jo kuitenkin 15 vuotta kestäneeseen elokuva- ja TV-uraan. Kino Keski-Pohjanmaa esitti näyttelijälle 6 kysymystä, niiden joukossa tietenkin se vakiokysymys lempielokuvasta ja lempinäyttelijästä. Ja näin vastaa Johannes Holopainen. Olkaa hyvät. Tervetuloa tänne telkkariin. Kyseessä on nyt Hetki lyö -elokuva, J.P. Valkeapään uusi upea, helvetin hieno leffa, jossa minä näyttelen yhdessä Outi Mäenpään ja Ilkka Heiskasen ja Jari Pehkosen ja Pääruojan ja monen muun Jukka-Pekka Palon kanssa. Vili, tuu tänne. Hierosit. Kato. Näin. Nyt. Ole hyvä. Onhan kato kylmän valkoviinin kanssa. Se on aivan mainio ampaa. Mitäköhän muuta voisi sulle vielä opettaa? Elokuvan on tuottanut Kometta-filmi ja Daniel Kuitunen. He sen on kuvannut Meelis Vermets. Ja maskeeraussuunnittelun on tehnyt Kaire Henriksson. Pukusuunnittelun Sari Suominen. Elokuva kuvattiin Teneriffalla vuosi sitten. No niin, mennään tähän kysymyksiin. Miltä tuntuu ottaa rooli vastaan? Roolihan on erilainen kuin mitä aikaisemmat roolit, ja sehän on aina ihanteellista, että pääsee tekemään erilaisia rooleja. Ja nyt sain semmoisen roolin, missä pääsin todella käyttämään mielikuvitusta ja kehoa ja just kameran kanssa sellaisen roolin, missä pääsin viemään rakentamaan sitä olemustani pois siitä omasta olemuksestani ja se on just sellaista, mitä aina halunnutkin tehdä ja olin siitä todella innoissani, että pääsin rakentamaan Vilin roolia ja käyttää erilaisia tekniikoita siihen ja myös yhteistyössä maskeeraussuunnittelija Kaire Henrikssonin ja pukusuunnittelija Sari Suomisen kanssa ja tietenkin J.P.n kanssa. Ja luin käsikirjoituksen, niin olin aivan myyty. Se on äärimmäisen hieno käsikirjoitus. Niin tarkka, syvä, mielenkiintoinen, hauska, koskettava ja tuntuu, että joka kerta sitä lukiessa oivallus uutta siitä, mistä elokuva minulle kertoo. Ja edelleenkin, kun katson elokuvaa, niin se vaan syvenee ja se on hyvän käsikirjoituksen merkki minulle. Tuntuu tosi makealta päästä tekemään tällainen rooli, missä sai käyttää mielikuvitusta ja omaa kehoa ja rakentaa henkilö, joka on tietenkin tiiviisti yhteydessä minuun, koska se kuitenkin siinä näyttelijä lainaa omaa mielikuvitustaan ja tunteitaan ja ajatuksiaan ja kehoaan sille henkilölle, mutta kuitenkin joka on
kaukana omasta arkikokemuksestani. Niin se oli todella innostava tehtävä. No poikkeako JP:n ohjaustyyli ja miten hän tekee elokuvia, mikä oli antoisinta? JP tekee elokuvaa. Että hän ei vain ohjaa, vaan hän todellakin tekee elokuvaa ja näkee maailman ja hänellä on oma, hyvin vahva oma ajattelu ja näkemys. Ja oli todella hienoa olla päästä siihen elokuvaan ja tehdä sitä yhdessä, että JP antaa paljon niin kuin vastuuta näyttelijöille, niistä henkilöistä, ja myöskin, en hän tosi tarkka ajatellut, mutta JP on kiinnostunut siitä, mitä hän ei ole vielä itse valmiiksi kuvitellutkaan, ja se siinä on tosi innostavaa, että siinä on koko ajan semmoinen mahdollisuuksien kenttä auki, että voi tapahtua jotain, mitä... on tilaa yllätyksille ja riskeille. Ja se siinä antoi siltä, koska silloin voi haastaa itseään vaan äärimmäisyyksiin asti ja antaa mennä ihan täysillä. JP ei selittele, mistä on kyse, vaan antaa tilaa oivaltaa. Ja mä luulen, että se just on itsestäkin innostavaa, että se elokuvan merkitykset saa syventyä ja laajentua, koska niitä ei määritellä vaan yhden tulkinnan mukaiseksi. JP pistää itsensä likoon täysillä ja on hyvin valmistautunut siihen, mitä tehdään. Ja siihen on ihana heittäytyä siihen mukaan, siihen innostavaan ilmapiiriin. No meillä oli tosi tiivis kolmikko tässä Outi ja Ilkan kanssa, eli Marja-Leena, Mikko ja Vili tässä elokuvassa. Ja niin me oltiin myös muutenkin tiiviisti yhteydessä, kun elokuva kuvattiin Teneriffalla silloin viime vuonna loka-joulukuu. Niin meillä muodostui siellä oikeastaan koko näyttelijäporukan kesken hyvin semmoinen tiivis, toisista välittävä yhteys ja jaettiin semmoinen kokemus, joka tuntuu olevan kaikille henkilökohtaisestikin tosi merkityksellinen, se elokuvan teko, että se oli meille tärkeä leffa ja on edelleen. Ja tämä tämmöinen rakastava, kannustava ilmapiiri, joka on nimenomaan tämmöisten huippuammattilaisten, sellainen huipputiimi, että siellä on nimenomaan, sanotaan ääneen, niitä positiivisia asioita, ja myös on tilaa keskustelulla, jos oli jotain, mitä halusi saada sanotuksi, niin tiesi, että oli luottamusta siihen, että voidaan koko ajan kehittää sitä yhteistyötä, ja se oli jotain todella voimakasta ja jotain todella kaunista ja semmoinen osoitus, että tämmöinen on mahdollista, tämmöinen näin hieno meininki. Ja tietenkin se, että kun oltiin yhdessä siellä ulkomailla ja jaetaan, että ollaan naapureina samassa hotellissa, niin oli myös sit mahdollisuus vapaa-ajallakin viettää aikaa ja kaikki semmoinen kuvausten ulkopuolinen huolto. Myös saatiin sitä jakaa yhdessä ja pidettiin niin kuin toisistamme huolta myös kuvausten ulkopuolella. Ja mä uskon, että se semmoinen välittäminen kantautuu myös sinne tietenkin sinne kameran eteen. Että tämmöinen symbioottinen yhteys, mikä niin kuin käsiksestä jo tuli meille vahvasti mieleen, niin varmasti sitä myös osattiin sit sillä tavalla rakentaa. Että osattiin ottaa huomioon se, että se miten me tarvitaan toisiamme, että nämä tehdään yhdessä nämä elokuvat, ja tässä se korostui se yhteistyön merkitys. Ja
semmoinen meidän välinen yhteys. Oliko meillä harjoituksia ennen kohtausten kuvaamista? Meillä oli joitain harjoituksia semmoisissa kohtauksissa, mitkä vaati tarkkaa koreografista tekemistä, missä oli paljon toimintaa esimerkiksi ja kamera liikkuu näyttelijöiden kanssa, niin semmoista harjoiteltiin etukäteen. Ja sitten muuten kohtauksiin usein mentiin silleen, että ehkä ne katsottiin niinku kerran läpi ja sitten kuvattiin, että kyllä niin silleen heittäydyttiin sitten aika täysillä, mutta se niinku tuntui kyllä tosi nopeasti siltä, että mehän ollaan tässä tehty tätä yhdessä jo pitkään, koska se semmoinen, mä luulen, että jokaisella oli rakentunut semmoinen niin vahva side siihen käsikirjoitukseen ja siihen elokuvaan jo lähtökohtaisesti, että oli tavallaan oli niin kuin sydän auki jotenkin toisillemme ja myöskin varmaan se yhteneväiset tavallaan työtavat myöskin sopii yhteen siinä, miten sit kehittyikin sellainen huipputiimi, missä on hyvä tehdä töitä. Että aika vähillä harjoituksilla me tavallaan kaiken kaikkiaan mentiin, että totta kai ennen kuin kuvattiin, niin katsottiin läpi, että mitä tehdään ja näin. Ja sitten kyllä me myös kokoonnuttiin, sitten kun tiedettiin, että se kuitenkin auttaa meitä esimerkiksi seuraavan päivän tai tulevissa kohtauksissa. Se, että me luettiin niitä näyttelijöiden kesken yhdessä joskus JP:n kanssa myös etukäteen, niin kuin edellisenä iltana esimerkiksi tai näin poispäin, että kokoonnuttiin esimerkiksi jonkun parvekkeella pöydän ääreen ja luettiin ja ehkä syötiin jotain. No seurattiinko me käsikirjoitusta sitten tarkkaan kuvauksissa ja oliko tilaa improlle ja ideoille? Kyllä me seurattiin käsikirjoitusta. Se on niin tarkasti kirjoitettu käsikirjoitus, että se on, sitä on ilo seurata ja tietenkin se lähtökohta ja sitten se meidän jokaisen oma mielikuvitus on se ainoa auktoriteetti, että mihin kaikkialle sitä voi viedä ja mitä kaikkea se käsikirjoitus voi tuottaa siinä hetkessä, kun ollaan vuorovaikutuksessa oman mielikuvituksen ja kehon ja toistemme kanssa. Mutta oli tietenkin tila improvisaatiolle, että sehän, niin kun se on se lähtökohta, niin silloin se kaikki, mitä sitten tapahtuu siinä, niin on siihen heittäytymistä, siihen tilanteeseen ja näin. Niin totta kai sinne tuli ilmeni sitten uusia oivalluksia ja yllätyksiä ja semmoista odottamatonta ja mitä ei ole vielä valmiiksi pureskeutu. Ja just sillä, kun oli tilaa myös JP:n puolelta, niin se oli semmoinen siihen rohkaiseva prosessi. Ja myös ideoille samassa, että esimerkiksi kohtaus, jossa Vili ja Mikko ajaa Mikon skootterilla sieltä trailerilta sen niin kuin tavallaan elokuvan ensimmäisen aamuna takaisin sinne Bar Kaunottarelle ja niin siinä on käsikirjoituksessa kirjoitettu niin, että Vili pitää kiinni Mikosta. No sitten meillä oli siinä myöskin sitten haluttiin, että Mikko juo tai avaa bissen ja ottaa siitä huikan. No sitten oli vaikea, että miten sitten siinä oli pohdiskelu käynnissä siitä, että miten Ilkka saa sen ollut tölkin auki. No sitten mun tuli siitä tästä ongelmasta sitten tuli mieleen, että hetkinen, että mitä jos Vili avaisi sen Mikolle. Ja sitten innostuttiin siitä JP ja Ilkan ja myös kuvaa ja Meeliksen kanssa siitä ajatuksesta, että tämähän on että tavallaan nyt me voidaan sillä oluen avaamisellakin kertoa jotain näiden kahden henkilön välisestä suhteesta ja sitten just nimenomaan siitä symbioottisuudesta. Niin sekin oli tavallaan siinä kuvauspaikalla syntynyt idea siitä yhteisen keskustelun kautta. Millainen kokemus tämä elokuvan tekeminen oli, kun mä ajattelen tähän asti sitä uraani? Sitten tuli tuossa jo vähän puhutuksikin siitä, että tämän projektin erityislaatuisuudesta. Tietenkin jokainen projekti on erityinen omalla tavallaan. Ja tämä oli kyllä todella, todella tärkeä, olennainen leffa ja niin kuin monessa mielessä sekä sen roolin ja sen, miten sitä sai lähestyä ja sitten työporukan kautta ja sitten se koko elokuvan kuvaukset siellä Teneriffalla, se jaettu kokemus siellä ja se henkilökohtainen matka, minkä teki tämän elokuvan kanssa, joka liittyy se elokuvan sisältöön itselle, mutta myös mitä sai käydä läpi sitä elokuvaa tehdessä, mennä
uusilla alueilla ja rakentaa vielä sanotaan nyt semmoista syvempää yhteyttä vaikka omaan työhön. Et oli tosi iso kokemus. Tosi iso kokemus. No viimeiseksi sitten vielä kysytään, että mikä on mun lempi elokuva ja mun lempi näyttelijä. No, niitä on monta ja nyt tähän tulee äkkiseltään mieleen yksi lempielokuvista, eli tuo Yksi lensi yli käänpesä. Ja siinä silloin kun mä sen ensimmäisen kerran näin reilu parikymppisenä teatterikorkeakouluopiskelijana, niin olin todella vaikuttunut siitä elokuvasta ja siitä, miten olennaista on elämässä pitää pysyä jollain tavalla hulluna ja vapaana ja ajatella vapaasti ja just nimenomaan, että se oma mielikuvitus on se ainoa auktoriteetti. Ja no, kyllä elokuvassa Jack Nicholson on tietenkin se, jota siinä seuraa ja joka teki ison vaikutuksen. Ja on yksi lempinäyttelijöistäni. Ja toinen, jonka mä haluaisin kuitenkin mainita, on Gary Oldman, jonka töistä inspiroidun aina vaan uudelleen. Ja miten hän... miten hän rakentaa sen, miten hän käsittelee tekstejä, miten hän kehoaan ja ääntään ja miten hän rakentaa kaikki ne keinoineen uskottavia henkilöitä, jotka on totta ja kuitenkin aina uudenlaisia ja mennä aina kohti jotain uutta ja tavoittaa aina jonkun semmoisen totuuden. Niin, siinä pari. Kiitos paljon tästä haastattelusta ja toivon, että menette katsomaan elokuvan Hetki lyö, koska se on vilpittömästi sanottuna helvetin hyvä elokuva. Kiitos. Punaiset kosket syksy yö, siniset silmät kaiken lyö, huulilla siekkuu kesän muistot. Punaiset kosket syksy yö, siniset silmät kaiken lyö, kappale kauneinta Suomea. Raikas muistoon sateen, tumman pilvisen ukkosen, maan sortuvan teltana kesän kuumaan huuman. Muistan vielä mä suudelman, naurun onnesta kertovan, lempeän huulin ja herkän hiljaisuuden. Kiitos Johannes Holopaiselle. Seksi on mukavaa, kirjat ja musiikki myös, mutta onko mitään niin hienoa kuin hyvä näyttelijäsuoritus? Näillä mietteillä Kino Keski-Pohjanmaasta oikein hyvää viikonloppua. Menkää katsomaan kotimainen ensi-ilta Hetki lyö, jos uskallatte.